Moikka moi! Mä oon Minna, a.k.a. Roskaprinsessa, ja toivotan sut lämpimästi tervetulleeksi mun ihka ensimmäiselle YouTube-videolle. Tänään me ollaan tämmöisissä maisemissa täällä Pohjois-Pasilassa, ja mä lähden tuosta kävelemään kohta metsikköä eteenpäin ja juttelen siinä sitten samalla. Ja ihan ensin mä voisin vaikka näyttää, että mitä välineitä mulla on tänään mukana. Eli ihan kaikessa yksinkertaisuudessaan mulla on mukana roskapihdit ja roskapussi, joka muuten meinaa just nyt lähteä lentoon täällä. Eli tuutte saamaan hyvin autenttista videomateriaalia siitä, että mitä on kerätty lähiömetsissä roskia, ja niinpä mä niitä näenkin nyt, tuolla jo näkyy muovia edessäpäin. Mutta hei, ennen kuin jatketaan matkaa tämän pidemmälle, niin mä arvostaisin tosi kovasti, jos voisit laittaa tämän mukana vaan tilaukseen ja painaa peukkua ja painaa sieltä kellon kuvakkeesta ilmoitukset päälle niin, että saat sitten ilmoitukset, kun multa ilmestyy uusia videoita. Eli tämä, mitä mä tuun YouTube-kanavallani postailemaan, niin tämä on semmoista, mitä mä oon tehnyt monta vuotta jo, enkä yksin, vaan ihan niin kuin isommalla porukallakin, mutta mä kerron siitä sitten myöhemmin enemmän. Mutta jatketaan kohta matkaa, ja niin, tervetuloa tälle mun jännittävälle, mielenkiintoiselle, ihastuttavalle ja karmaisevalle matkalle kaikenlaisiin paikkoihin ja hyvin erilaisiin maisemiin ja erilaisille retkille ja erilaisille talkooreissuille, niin tästä tulee kivaa. Tuu mukaan. Mutta nyt mä näytän, että mitä tuolla edessäpäin meillä on tulossa, niin jatketaan matkaa, koska tänään, kun mä kuvaan tätä, niin on lauantai 22. päivä maaliskuuta 2025 ja on lämmin, aurinkoinen, kiva tämmönen ulkoilusäinen päivä ollut, mutta täällä tuulee tosi kylmästi, joten ette mä ihan jäädy tähän paikoille, niin otetaan tarvikkeet ja jatketaan matkaa. Ja pahoittelen pomppuista kyytiä, sitä on vielä vähän aikaa luvassa, koska mulla on tulossa tämmönen otsapanta hässäkkä, mutta nyt te saatte roikkua tuossa mun kaulassa ja kädessä tämän kameran kanssa, joten pomppusta menoa on niin kuin tiedossa, mutta autenttista, aitoa materiaalia, eli ton näköisiin kaupunkimetsikkömaisemiin jatketaan matkaa. Eli otetaan tosta kamat käteen ja lähdetään menemään. Ja tuolla edessäpäin mä näenkin itse asiassa näkyy jo muovia. Mun täytyy heti alkuun kertoa teille semmonen juttu tästä mun ensimmäisen videon otsikosta. Tumpelosta tubettajaksi, että sillä on ihan syynsä. Mä oon ihan tekninen tumpelo, ja se, että me ollaan nyt tässä hetkessä ja tilanteessa kameran ja YouTube-kanavan kanssa, niin tää ei ole ollut ihan helppoa eikä yksinkertaista mulle, mutta ehkä tämä voi toimia rohkaisevana esimerkkinä sitten jollekin muullekin, että apua on aina saatavissa ja kattokaa, se on tämmönen muovikassi, mikä on hyvä vauhti hautautumassa tänne mahtuvien haavan lehtien. Kattokaa, näin meinaa tänne jäädä Saiturin pörssin muovikassi. Ja siellä on jotain muuten tuommoista kuplamuovia itse asiassa sisälläkin. No, se lähtee nyt täältä sinne, minne se kuuluu, eli roskikseen. Ihan. Eli mä oon tämmönen teknisesti hyvin käsi, niin sanotusti. Ja mä toivon, että mä olisin aloittanut tubettamisen jo kauan aikaa sitten, siis vuosia sitten. Koska mä oon näitä hommiakin, mitä mä nytkin tänään kuvaan, niin tehnyt jo monta vuotta. Mutta ei auta murehtia
se mennyttä, koska ei ole tullut aloitettua, niin ei ole tullut aloitettua. Ja nytkin mulla on itse asiassa ollut tämmöistä niin kuin teknistä säätöä ja vähän vaikeuksia ja ongelmia. Eli mä kävin viikko sitten kuvaamassa aika lailla näillä samoilla huudeilla. En nyt ihan näitä samoja askelmerkkejä, mitä tänään menen, mutta aika lailla täällä näillä huudeilla kuitenkin. Niin kävin viikko sitten kuvaamassa ja timelapse oli jäänyt päälle ja niinpä mä menetin koko sen mun kuvaaman videon. Mutta sille ei mahda mitään. Nyt uusi yritys ja katsotaan, josko tänään tarttuisi jotain nauhalle. Mennään vähän matkaa eteenpäin. Tuolla mä näen muuten taas muovia. Ottakaa, näyttäisinkö mä teille tuolta kurkistaa tuolta puitten välistä. Käydään hakemassa se pois. Mä en nyt tarkoituksella tänään ole ihan semmoista paikkaa käymässä läpi, missä olisi aivan hirveästi roskaa, koska mä haluan myös keskittyä tähän juttelemaan näitä asioita. Ja jos mä olisin semmoisella kadunpätkällä tai semmoisella metsikön kulmalla, missä on ihan hirveästi roskaa, niin niitäkin aikoja tulee kyllä vielä, että näytän sit sellaisia, mutta ihan tarkoituksella tänään nyt sit haluan myös keskittyä tähän puhumiseen ja kertomiseen, niin ettei mene ihan pelkästään niin kuin huomioon. Eli tällaista tyypillistä, nyt se tipahti, tällaista tyypillistä roskaa ihmisten jäljiltä, eli muovia. Siellä on muuten heti toinen näkyy vielä. Niin eli haluan myös keskittyä tähän vähän pienempi muovinpala. Tommonen. Eli tämmöistä on sitten tiedossa. Tällaiset viedään pois täältä, koska näähän ei tänne luontoon kuulu ollenkaan. Joo, niin tosiaan kävellään sitten välillä tuossa, mä oon ihan hiljaakin välillä. Ja katsotaan, että siinä on taas ton kokoinen tommonen muovinpala. Tää hyvin maastoutuu, tää tämmönen läpinäkyvä muovi tänne, mutta nyt noin muuten tämmönen maaliskuu on äärettömän hyvää aikaa olla roskabloggailemassa luonnossa, koska kun ei ole vihreä kasvillisuus vielä kasvanut ja peitän näitä roskia, niin ne näkyy hyvin tuosta maanpinnalta ja ne on helppo siitä sitten bloggailla pois, mutta sitten kun ruoho kasvaa ja vehreys kasvaa, niin sitten niitä on vaikeampi sieltä välistä huomata. Nyt mä oon hetken hiljaa, koska tuolta tulee vastaan tulija, niin antaa hänen mennä ohi. No niin, hän menikin ohi. Joo, niin tosiaan tämmöisiä teknisiä ongelmia mulla on ollut tämän mun YouTube-uran aloittamisen kanssa. Ja tehdäänpä itse asiassa niin, että mennään käymään tuolla kurkkaamassa, miltä täällä näyttää. Eli on ollut teknisiä ongelmia, mutta pyrin kyllä selättämään sitä mukaan, kun niitä ilmenee, koska ihan vakavissaan haluan tällaista ympäristö- ja luontosisältöä tuottaa teille, mitä joka tapauksessa teen ja olen tehnyt jo vuosia, mutta nyt sitten vasta aloitan tämän homman ja kerron sitten kyllä myöhemmin seuraavilla videoilla, että mennäänpä itse asiassa tonne päin ja katsotaan. Tuolla näyttäisi vähän, että siellä voisi olla meille roskia. Ja tossa roikkuu joku, mutta mikähän toi on? Käydään kurkkaamassa. Niin, eli olen joka tapauksessa tehnyt tätä ja tulen tekemään näitä samoja hommia, mitä nyt sitten kuvaan. Enpä tiedä mikä toi on. Tulen myöhemmin tutkimaan sitä tarkemmin. Niin haluan myös teidät ottaa mukaan näille hauskoille ja mielenkiintoisille ja karmeille matkoille ja tuutte sitten myöhemmin näkemään, että mitä kaikkea on luvassa. Lupaan, että yllätyksellistä kaikkea on luvassa
Ja ihan mitä vaan voi tulla, mitä keksin ja mikä tuntuu siltä, että haluan tehdä, mutta se mitä varmuudella lupaan, niin on roskabloggailu, retkiä. Näin, tänään olen yksin liikenteessä, mutta voi olla myös välillä kaksin tai kolmin kavereiden kanssa ja tai sitten ihan isommalla porukalla, eli isompana ryhmänä ja vieraslajitalkoita, eli niistäkin kerron myöhemmin sitten lisää ja kaikenlaisia reissuja ja retkiä ja kaikkia jännittävää, kiinnostavaa, mielenkiintoista. Merenranta-bloggailu, se on mun erityinen rakas juttu, mitä tykkään hirveästi tehdä. Eli kun käydään saarissa ja käydään merenrannassa, niin sieltä sitten keräillä meren mukanaan tuomaa roskaa tai ihmisten sinne jättämää roskaa niin pois. Ja niitäkin tuutte sitten tällä kanavalla näkemään. Mutta käydäänpä katsomassa tuossa. Tuossa on selvästi tuommoinen taukopaikka. Niin kurkataan, että onko tänne jätetty mitään roskaa. Joo, eli kaikkea tällaista mielenkiintoista on tulossa ja tänään tämä kyyti ehkä on vähän tosiaan pomppusta, siitä vielä kerran pahoittelut, mutta tämä on juuri tällaista niin kuin aitoa rehellistä lähiluonnossa liikkumista, eli pyrin kyllä tosiaan sillä otsapanolla jatkossa saamaan semmoisia vähemmän pomppusia videoita aikaiseksi, mutta muuten maisemat tulee olemaan monenlaisia luontomaisemia ja miksei välillä kaupunkiroskabloggailuakin, mutta tuossa on ainakin, tää on varmaan, onko tää jotain koirankarvaa vai mitä tää, tuossa on tommonen muovi, tämmönen musta muovi, kovaa muovia jotain, viedään se pois, niin. Nyt katkesi ajatus, mitä olin sanomassa, mutta joo, eli pomppusuuteen pyrin vaikuttamaan, mutta muuten ei ole mitään tämmöistä feikattua eikä sisältöä eikä siloteltua pintaa eikä mitään muutakaan semmoista tiedossa, vaan todella ihan, tämä on yhtä yllätyksellistä jokainen kerta niin mulle kuin teillekin, että mitä tulee vastaan. Ja tuutte vielä näkemään, että luonnossa voi tulla vastaan aivan mitä vaan. Tuolla on nyt ollut sen verran paljon liikennettä ja näitä fillaristeja on täällä näköjään aika paljon, niin mä menen tästä takaisin tonne ihan metsikön suojaan ja tänään on paljon ulkoilijoita liikkeellä, niin menen tonne sitten, missä voin rauhassa kertoa juttuja. Niin. Ja mietin tässä itse asiassa vähän samalla tätä reittiä, mutta tehdäänpä niin, että saadaan enemmän nyt sitten pussiin roskia. Niin menen tuonne vähän lähemmäs tietä, eli en ihan jää tänne metsikköön, vaan suunnataan tuonne vähän lähemmäs tietä. Ja mä kerroinkin tossa, että viikko sitten, kun kävin täällä aika lailla lähistöllä kuvaamassa tämän edellisen videon, mikä sitten tosiaan teknisistä syistä epäonnistui, niin tämmöinen mielenkiintoinen yksityiskohta, että kuvasin ehkä puolen kilometrin matkalta ja keräsin 1,5 kassillista roskaa ihan tästä läheltä, missä nyt on. Ja se oli sunnuntai-päivä ja silloin oli myös tosi paljon ulkoilijoita ja ihmisiä liikkeellä. Ja kun mä olin tullut siihen mun lopetuspisteeseen ja mä olin just saanut mun kameran reppuun ja muut kamat siinä
siinä kuvausasentoon, eli roskasäkit ja muut viriteltyä näkyviin, että kuinka paljon tuli roskaa keräiltyä, niin tapahtui niin, että ottakaa pieni hetki, täällä onkin. Tää on nyt sitten kyllä jo tässä vaiheessa. Siinä on jonkun hanska. Laitetaan se, ei ehkä omistaja tuu täältä hakemaan. Sitten siinä on toinen hanska, mutta tää on kyllä erilainen hanska. Että sekään tuskin nyt sit omistajansa täältä enää löytää. Että on sen verran vanhan näköinen hanska, että on ehkä jonkun aikaa tuossa jo ollut. Niin niin tapahtui sitten sellaista, että mä olin just saanut tosiaan viriteltyä noin, otetaan tuolla jotain, toi ehkä maatuvaa roskaa, se oli varmaan nenäliina tai vessapaperia tai jotain. Joo, mä olin just tosiaan saanut kuvausvalmiuteen, tai siis kuvattua, mä olin kuvannut ne jo, koska mä olin laittanut kameran reppuun. Ja olin siinä lopettamassa, niin siihen tuli sitten se oli ihan täällä lähistöllä semmoinen tie, mistä pääsee, sen verran leveä tie, että pääsee autolla siitä ajamaan. Ja siitä ajoi sitten siviilipoliisit ohi. Aha, kattokaa, täällä on tällaista meillä. Eli täällä on taas, kattokaa, tyypillinen tilanne, hei, katsotaanpa tää. Eli jostain kun pilkottaa pieni kulma muovia ja sitä ruvetaan vetämään, näitä löytyy luonnosta tosi paljon, niin ruvetaan vetämään sitä pois, niin me nähdäänkin, että kattokas. Eli sieltähän tuli jonkun kaupan kassi, mitäs tää lupaa. Ruhtinaallisen hyvää. Olisiko toi Costa Rica? Joo, ahaa, tää on näin vanhaa tavaraa, hei. Kattokaas, mielenkiintoista. Eikö tää olikin K-kaupa? Mä ajattelin, että tää olisi ollut niin vanha. En tiedä, muistaako Jonnet vai ei, mutta joskus oli T-kauppoja vuosikymmeniä sitten olemassa, mutta tää oli nyt K-kaupan muovikassi ja hyvää vauhtia siis hajoamassa mikromuoviksi täällä. Eli tässäkin lenkkipolulla, niin kuin näette, tää on ihan tosi aktiivisessa käytössä oleva lenkkipolku. Ei ole ketään kiinnostanut viedä muovia täältä pois. En tiedä, minkä verran sitä nyt jää tonne maan alle, mutta näin se hajoaa mikromuoviksi. Siinä oli autenttinen esimerkki. Ja näitä löytyy luonnosta tosi paljon. Joo, mutta niin, eli jäin kertomaan siitä, että siihen tuli sitten siviilipoliisi auto ajoi siihen mun viereen ja tosi hitaasti siitä hivuttivat eteenpäin ja katsoivat, että mitä mä duunaan. Ja nyt me nähdään, että tulee seuraavat roskat, kattokas, täällä on. Ja sitten mä näen tuolla itse asiassa vielä sivussa muutakin, mutta katsotaan tää ensin. Eli täällä on jonkun vanhat housut. Okei, vedetäänkö me nekin? Ja tuolla näkyy kans jotain. Otetaan nää ensin täältä. On muuten tosi tiukassa. Täytyy katsoa, että saanko mä nää täältä pois vai täytyykö tulla myöhemmin erikseen repimään. Katsotaan miten ämmän käy. Habaa. Nyt tulee kuinka semmoista kontenttia. Sellaista kontsaa, että... Ja täälläkin on jotain tosi vanhaa. Kattokaa. Tekstiiliä. Okei. Se lähti. Toi lähtee. Täällä on varmaan jotain sukkia. Vanhoja sukkia tulee tuolta maan alta. Tai mitähän nämä oli ne sukki vissi. Mutta tämä ei nyt haluaisi lähteä mun mukaan. Katsokaa. Hei, mahtavaa.
Odottakaas pieni hetki, mä laitan teidät tuohon kaulaan roikkumaan ja heilumaan hetkeksi, niin mä yritän kaksin käsin vetää tämän. Joo, se on niin tiukassa kiinni tuolla maan alla, että se ei lähde kaksin käsin vetämälläkään, mutta mä palaan tänne uudestaan myöhemmin. Niin mä saan kyllä, mitäs täällä on? Kattokaas. Okei. Löytyykö täältä joku vanha maastokaatis vai mikä? Näitä nimittäin me löydetään luonnosta tosi paljon. Joo, katsokaa. Tää on jotain. Tämähän on siis matto. Katsokaa. Tällainen matto löytyi täältä. Mutta mä en nyt ota sitä. Sitten on jotain. Nää on lasia. Nää on ihan. Eli tässä on varmaan joku vanha. Kattokaa. Eli näitähän löytyy siis, kun me ollaan roskatalkoilemassa porukalla, niin tämmöisiä vanhoja maastokahdeksia löytyy tosi paljon luonnosta. Eli niiltä ajoilta, kun on ollut ihan yleistä dumpata roskat metsikköön. Ja sinne ne on sitten jäänyt. Ja niitä on tuotu satoja roskasäkkejä, siis isoja mustia jätesäkkejä talkoissa pois. Kattokaa, nämä on ihan jotain lautasen tai en tiedä mitä lasia ovatkaan. Kattokaa, meillä on kohta pussi puolillaan jo, vaikka ei oltu vasta kuin ehkä 10 minuuttia liikkeellä. Mutta en ole yllättynyt. Mä oon tehnyt tätä niin kauan, että en ole yhtään yllättynyt. Mutta noin housut ja toi matto joudutaan nyt jättämään vähäksi aikaa tohon, koska housuja ei saa kaksin käsinkään revittyä ja matto on niin raskas. Siinä on maata ympärillä ja muuta, niin en ota sitä nyt kantoon. Täältä löytyy lisää tällaista vanhaa tekstiiliä. Katsokaa. Yes. Kaikki mitä saadaan pois, niin on hyvä. Tämmöstä. Joo, mutta palaan siis tosiaan tänne myöhemmin näiden housujen pariin ja ton maton pariin. Mutta en ota niitä nyt mukaan tässä ja housuja en saanutkaan irti, että se vaatisi lapion kärjellä tosta vetästä, koska nämä eivät tänne luontoon kuulu. Mutta palaan niin sanotusti rikospaikalle myöhemmin. Joo, tuolla hei mä katsoin, että on joku roska, käydään hakea se pois ja tuolla näkyy toinen. Palataan sitten tonne metsikköön. Mutta tosiaan siitä jäin kertomaan, että se siviilipoliisiauto ajoi sitten siihen, hitaasti livutti siihen mun viereen. Ja tää on jonkun lapsen joku koulutehtävä. Siellä näkyy nimi, niin en nyt sitä kuvaa, mutta tässä on tavutusta, siis tavuja harjoiteltu näköjään tässä koulutehtävässä. Niin, tai oliko se koepaperi tai mikä se oli. Mutta tuolla näkyy vielä toinen roska, napataan se. Joo, niin mietin niistä siviilipoliisiautosta, joka siihen hitaasti livutti viereen ja katsoivat, mitä mä teen. Että siellä on varmaan siis ihmiset. Tuommoinen roska. Ihmiset. Siellä on varmaan joku nähnyt mut täällä liikkumassa reppuselässä pussien kanssa ja soittanut poliisit. Joo, se oli sunnuntaipäivä, kun mietin vielä sitä, että okei, että ei ole varmaan poliiseilla sitten ollut kiirettä sunnuntaipäivänä, niin varmaan joku soittanut, että täällä on joku epämääräinen tyyppi kulkee reppuselässä ja pussien kanssa, että se on varmaan jotain humehia täällä
piilottelemassa tai mitä lie ja soittaneet, että tulkaa katsomaan. Ja niinhän he on sitten lähtenyt liikkeelle. Että tämmöistä. Harmi, etten saanut sitä, tai silloin harmittelin, etten saanut sitä kuvattua, koska siitä olisi tullut hyvää kontenttia, kontsaa. Hei, tuossa on kattokaa muovia. Mutta sitten kun se nyt sen timelapsin takia... mitäs täällä tuolla tapahtuu? Kuuntele vähän ympäristöä. Täällä on tämmönen pussi. Ei ole edes koiran kakkapussi, vaan tuommoinen paksumpaa muovia. Niin. Kuuntelen tässä samalla vähän, että mitä tuolla ympäristössä tapahtuu. No, siinä on ollut muurahaispesä, mutta se näyttää kyllä siltä, että siellä ihan kuin olisi ihminen astunut joskus viime kesänä päälle ja potkinut sitä. Vähän sen näköinen on. Joo, niin mietin vaan, että harmi, että en saanut sitä nauhalle, mutta sitten toisaalta kun se meni se mun edellinen videoyritelmäni pieleen muutenkin, niin eipä se sitten enää haittaa, kun ei se kohtaaminenkaan siihen sitten olisi tallentunut. Ja mä menen nyt täältä kautta, koska tuosta menee busseja ohi. Ja en tiedä kuinka paljon ne nyt häiritsee sitten tätä äänen kuuluvuutta, niin mä tuun vähän tänne metsikan puolella. Joo, että ei ne ole sitten, kun ei nyt se onnistunut se edellinen video, niin ei tarvi sitäkään asiaa ei tarvi nyt sitten märehtiä eikä miettiä, että en saanut sitä kohtaamista siihen taltioitua nauhalle. Tämän näköistä on tällä kertaa. Tosiaan sen takia mä oon nyt yksin tänään liikkeellä, enkä talkoissa. Et jos mä olisin tänään järjestänyt talkoot, mikä olisi ollut hyvin mahdollista, koska on lauantai-päivä ja hieno sää, niin sittenhän me oltais, onko tossa jotain roskaa? Niin sittenhän me oltais ihan toisessa paikassa ja me oltais paljon isommalla porukalla. Ei, tää on ollut jotain ruusun jämiä näköjään, ne maatuu tänne. Punaisen ruusun jämiä. Niin mennään nyt täältä puolelta. Niin mutta sitten toisena viikonloppuna tulee taas tilanne, että ollaankin porukalla talkoilemassa ja keräilemässä roskia. Ja voin kertoa, että sitten ne määrät, mitä sitten tulee kerättyä, ovatkin aivan toisenlaisia kuin tämä pussillinen, minkä mä kerään tänään. Tuommoista näkymää on tuolla päin. Ja tuolla päin on sitten katu ja siellä on ihmisiä. Mutta tuolla näkyy joku roska. Mennäänpä sitä kohti, koska se näyttää, että se voisi olla muovia, niin ne olisi kiva saada pois. Muovit ja kaikki tämmöinen sekaroska, niin nehän me kerätään aina siis talkoissa ihan niin kuin samaan sekajätekassiin, pussiin. Ja sitten, täällä oli useampia roskia. Joo, hei, tässä on saanko esitellä muovi. Ja muoville näytetään, että YouTube-yleisö, näin. Täällä on tämmönen blueberry muffin, tämmönen mustikkamuffinssi käärö, jota ei sitäkään ole voinut joku viedä roskikseen, vaan se on pitänyt tänne luontoon jättää. Tuolla näkyy seuraa. Niin ne on sitten ihan erilaisia määriä, mitä me kerätään, mutta halusin tänään tulla kaikessa rauhassa, ja tää on nyt kans muovia. Tää on tämmöistä vähän erilaista tämmöistä pehmeätä muovia, niin halusin tänään tulla ihan rauhassa puhumaan ja juttelemaan tätä ensimmäistä videota, jotta saan keskityttyä tähän kunnolla, ja seuraavilla reissuilla sitten, kun ollaan isommalla porukalla liikkeellä, niin nyt mä ehkä näen muuten yhden roskan taas tuolla. Mä lähden heti sen perään. Niin sitten ollaan eri maisemissa, sitten ollaan isommalla porukalla ja uudet roskat ja uudet
jutut. Eikö tää on sitä samaa pehmeätä tällaista muovia, mitä tuossa äsken oli, jos meinaa karatakki vielä. Niin ja sitten tuossa mä näin jonkun muun vielä. Täällä näkyy joku tämmönen harjaantunut roskahaukan silmä. Se on tämmöistä muovia. Tuommoista muovia. Näkyykö? Ei tää sihti oikein onnistu. Sitten kun on se otsanauho, niin sitten onnistuu paremmin näyttää. Teillä on silmät sitten samaan paikkaan kuin mullakin. Ja nyt mä näen itse asiassa tuolla lisää roskaa. Mennäänpä hakemaan nekin pois. Joo, että autenttista, aitoa kontsaa on kyllä tulossa läheltä ja kaukaa. Vaikka mitä reissuja ja retkiä ja saaritalkoita ja tämmöisiä ihan kaupunkimetsiköissä tapahtuvia talkoita ja vieraslajitalkoita ja kaikkea on tulossa. Ja katsokaa, siellä meitä odottaa muoviroska. Hei, siellä on useampiakin. Haetaan ne pois. Ja nyt mä todella toivon, että tämän päivän video. Täällähän burger, no oli nyt mikä oli. Se menee tonne, ettei mene mainoksen puolelle. Shop en sanonut mitään, vaan sanon, että toivotaan, että tämä tämän päivän sisältö tallentuu tähän nauhalle, koska nyt on ollut niin mielenkiintoisia löytöjä. Täällä on joku lomake, joku paperi. Niin, toivotaan, että nämä tallentuu tällä kertaa tänne, koska muuten harmittaisi kyllä tosi paljon. Sitten siellä on vielä joku muovi. Tätähän on täällä ihan tosi paljon. Ahaa, Sheinin. Ja, mutta ei mainosteta sitäkään sen enempää, että ei mene mainoksen puolelle, koska emmehän tue tällaista Kiinasta tuotua ultrapikamuotia. Mutta se muovikin vielä päätyy tänne metsiin, niin tää on nyt kyllä vähän too much. Haetaan tuossa vielä näkyy joku tämmönen muovi, niin haetaan se pois. Ahaa, ja täällä on tämmönen metalli. Otetaan tosta. Täällä on näin iso. Ahaa, katsotaan se. Okei. Se oli niin iso, että mun pihditkin meni juntturaan. Eli täällä oli, näkyykö, noin iso muovien rötkäle. Pistetään se tonne. Noin, pussi on kohta täynnä. Ahaa, ja sitten täällä on varmaan, onko tää joku minigruppi? Täällä on varmaan doupattu. Onko se minigrupppussi tai joku muu muovi? Tuolla näkyy tommonen. Joo, harmittaisi, jos tällä kertaa ei tallentuisi nämä. Mä teen niin, että mä otan tän metallin täältä mukaan. Sitten löytyy tommonen. Tää on muovia. Noin. Ja nuuskapurkkeja ja niiden kansia löytyy aina paljon. Mutta mä otan tän metallin mukaan. Et nythän täällä tuleekin seuraava metalli. Onko tämä joku? Ahaa, kattokaa se. Täältä löytyy retroroskaa tänään. Tämmönen tosi vanha. Katsotaan, mä pistän pussin pois hetkeksi, niin mun on helpompi näyttää. Eli tämmönen. Se on niin ruostunut, että on tämmönen alumiini, vanha alumiininen joku purkki, astia. Mä teen nyt niin, että itse asiassa mä teen niin, että mä otan tästä toisen muovikassin näille
metalleille. Ja mikäs täällä kurkistaa? Ahaa, se oli kans modernia roskaa. Ja mä laitankin nämä metallit nyt vaan eri purkkiin, niin sit mun ei tarvii huolehtia siitä, että tulenko samaa reittiä vai eri reittiä takaisin. Niin laitetaan ne eri pussiin. Joo, eli mulle jäi muuten siitä juttu kesken. Se oli varmaan siinä kohtaa, kun löytyi ne housut sieltä maan alta. Ehkä olin siinä kohtaa selittämässä, että me laitetaan noi kaikki tämmöiset sekaroskat. Ne on usein niin likaisia, niitä tulee niin paljon, että ei niitä voi ruveta kierrättämään oikein, niin ne laitetaan. Ja sitten täältä löytyy tämmöistä muovia jälleen eri muodossa. Eli ihan tämmöinen kertakäyttö mukiriakalle. Nämäkin sitten tonne mikromuoviksi hajoaisi. Mä pistän teidän hetkeksi taas kaulaa roikkumaan. Mä kaivan noille metalleille toisen kassin. Mä puhun samalla. Hei, nyt näkyy muuten tämmöistä maisemaa. Näytetäänpä välillä. Kaukaa kuuluu liikenteen pauhu, mutta täällä on, ja tuolta tulee bussejakin kohta mun selän takaa. Mutta metsässä on muuten rauhallista. Niin, eli sekajätteet, muovit ja tommoset muu kaikki sekajäte laitetaan sekajätekasseihin. Ja kierrätyskelpoinen lasi, joka ei ole siis sama asia kuin kaikki lasi, vaan kierrätyskelpoinen lasi. Ja sitten kaikki metalli, niin ne kierrätetään lasi ja metalli. Tommoseksi mä sain sen taiteltua. Niin ne laitetaan sitten lasi- ja metallikeräykseen. Ja oottakaa, sori, mä nyt heilutin teitä ja tämä menee nyt myöskin tänne metalliin. Noin. Tarkista, moikka! Moi! Mä tarkistin, että te ootte siellä vielä. Oottekohan te siellä vielä? Toivotaan parasta. Niin, eli pieni infoläjäys vaan siitä, että minkä varmasti moni tietääkin, mutta muistutellaan nyt siitä, eli kaikki lasihan ei suinkaan ole kierrätyskelpoista lasia, vaan lasin keräykseen kuuluu niin kuin elintarvikkeita, eli kurkkupurkit, pilttipurkit, lasipullot, sen tyyppinen lasi, mutta ei sitten taas niin kuin juomalasit, ei peililasi, ei keramiikka, ei ikkunalasit eikä sen tyyppiset, mutta kattokaa, täällä on meillä muovia. Sieltä löytyy, mikäs tämä on? Se on tommonen muovi. Niin se vaan, että muistamme laittaa sitten, lajitella ja kierrättää oikein. Olen tällainen lajitteluhaukka, olen roskahaukka ja olen myös lajitteluhaukka. Niin tämmöstä. Täällä meillä on kohta pussi täynnä ja tuolla näkyy hei jotain roskaa. Mennään sitä kohti. Ja jos näytän tuonne toiseen suuntaan, ollaan siis ihan lähellä asutusta, aivan Metsikon niin kuin reunassa, mutta jos ei olisi nyt roskapihdit ja roskapussit, niin voisi vähän halailla puitakin, mutta otetaan ihan pienet halit tästä. Noin. Ihan pienet puuhalaukset. Käydään katsoa, tuolla mä näen roskia. Niin lajitellaan oikein, niin saadaan arvokkaat luonnonvarat sitten jatkokäyttöön, eikä ne mene sekajätteen mukana sitten vääränlaisiin roskiin. Katsokaa, täällä on taas. Eli täällä on hajoamassa mikromuoviksi tämmönen. Tääkin on jostain, onko tää jonkun kolmioleivän tai minkä tämmönen muovikäärä ja nyt se menee roskiin. Mut sitten täällä oli vielä lisää. Täällä on onko tää joku purkka? Ei, on purkkapakkauksen kääreet. Ja hei, tuolla näkyy
tommonen isompi roska. Meiltä kysytään, varsinkin silloin kun me ollaan talkoissa isommalla porukalla liikkeellä tai somessa, niin meiltä usein kysytään, että mihin te laitatte ne roskat. Eli tossa olisi tommonen meille. Tuolla näkyy lisää. Kysytään, että mihin me laitetaan ne roskat, niin me laitetaan ne. Mihin mä saan ne? Kattokaa, tää on tämmönen Saaremaa vesi. Tommonen vesipytty. Ja mä laitan sen nyt tilapäisesti. Te saatte heilua siinä kaulassa. Koska mulla on joku 2 kättä. Niin, pieni hetki. Niin. Laitetaan ne aina kaupungin molokkeihin, niihin semmoisiin isoihin, tiedätte niitä semmoisia pyöreänmallisia isoja jäteastioita, niin sinne molokin kitaan laitetaan ja lasit ja metallit kierrätetään oikeisiin paikkoihin. Ja täällä olisi nyt tämmönen vanha, vähän vanhalta tää näyttää. Onko tää joku viilipurkki vai? Eikö tää on dippi? No niin, semmonen on sitten täällä kermaviilidippi, joka on nyt roskiksessa. Joo, niin aina laitetaan tuolla näkyy muuten seuraava roska. Mitenköhän mä pääsisin? Tässä on sen verran nyt tiheätä. Siinä meni bussikin ohi. Sen verran tiivistä pöpelikköä tässä, että pitää ihan miettiä, että miten mä pääsen täältä läpi. Voisin kohta mennä taas tonne vähän väljemmille vesille, mutta katsotaan. Näettekö? Eli täällä olisi taas tämmönen muovipullo ja sitten tuolta kurkistaa joku. Aha, mikäs sieltä muuten kurkistaa? Se on tämmönen joku muovirasian tämmönen leikattu alaosa. En muuten tiedä mikä tää on jotain vaarallista nestettä siinä kumminkin on joskus ollut. Ja sitten oli tämä, joka ei todellakaan kuulu luontoon. Ja sitten otetaan toi muki ja sitten mä vaihdan vähän tonne väljemmille vesille. Eikö tää ei olekaan, tää onkin joku kans tämmönen jonkun elintarvikkeen, no niin, se ei halua lähteä mukaan. Eikö tää on ollut tämmönen kertakäyttö kahvipurkki itse asiassa. Joo, mutta nyt mä menen tuonne vähän väljemmille vesille, koska tässä on sen verran tiheätä tää kasvusto, että täällä on vähän vaikea kulkea. Mitäs mä pääsen täältä pois? Tästähän tuleekin nyt mielenkiintoista seikkailua. Mä juutun näihin oksiin kiinni täällä. Joo. Tää olikin tosi tiheä paikka. Hei, mennään nyt täällä on tosi hankala. Nyt täytyy päästä pois meidän täältä. Ja nyt tuolla menee polulla ihmisiä ulkoiluttamassa koiria, joten antaa heidän mennä ohi. Tuolla on tosi paljon nyt. On niin hyvä sää tänään ollut, että on paljon ulkoilijoita. Joo, eli sillä tavalla ne jätteet sitten hävitetään. Sekaroskat jätteinä molokkeihin ja sitten lasi ja metalli kierrätetään oikein. Ja silloin kerron myöhemmin sitten lisää tästä niinku ryhmämuotoisesta talkoojutusta, mutta sen verran voisin sanoa nyt, että me on aloitettu siis porukalla talkoilemaan tuolla Malmin suunnalla niin vuonna 2018, tai siis roskatalkoot on aloitettu vuonna 2018 ja vieraslajitalkoot 2017. Joo. Niin, aina tulee siis aivan valtavasti roskaa
ihan useita, niin monta mustaa isoa jätesäkillistä kuin mitä on osallistujia. Silloin kun me aloitettiin roskatalkoilut, niin mä laskin niitä kerättyjä isoja mustia roskasäkkimääriä 200 säkkiin asti. Ja se oli siis ensimmäisen tämmöisen niin kuin syyskauden aikana. Ja silloin, mikäs tuolla on puussa? Onko siellä jonkun takki vai mikä siellä? Vai näenkö mä harhoja? Käydään katsomassa. Niin, sit mä lopetin 200 säkin kohdalla. Tuossa on muuten jonkun maja. Katsokaa. Siinä on tommonen maja. On se vissiin takki, mikä näkyy tuolla. Niin lopetin 200 ison mustan jätesäkillisen kohdalla laskemisen, koska sitten niitä alkoi tulla niin tiuhaan tahtia niin paljon, että kaikki on kyllä dokumentoituna. Eli Facebookista löytyy todella paljon meidän talkoomateriaalia, ja kaikki talkooroskat on kuvattu. Nyt meillä on tämän näköistä maisemaa tässä. Mutta kerron niistä sitten myöhemmin lisää. Mutta katsotaanpa toi, että onko toi nyt jonkun takki vai mikä vaatteen riekalle täällä roikkuu. Kurkataan tätä. Ja kohta mulla on jo kassi täynnä ja sitten mä käännyn takaisinpäin ja sitten me lopetetaan tältä päivältä. Mutta täällähän sitä ennen täällä löytyy, kattokaas taas tää sama ilmiö. Odottakas pieni hetki. Noin, eli jostain kun kurkistaa pieni muovin kulma ja sitä alkaa vetämään, no nyt ei tullut tämän isompaa muovia, mutta välillä tulee ihan semmoisia valtavan kokoisia, että ne on niin kuin jotain teollisuusjätesäkkejä, niitä tulee ihan valtavasti tuolta maan alta, että se on aika surullista. Mutta mäpä jätän noi pihdit siinä ja roskapussien tämänhetkinen tilanne. Laitoin väliaikaisesti ton ison muovipuolen tonne metallien kanssa. Tällä hetkellä meillä on näin paljon tässä. Me ei ole tultu, kuulkaa, kuin ehkä 500 metriä maksimissa. Nyt menee taas bussi ohi, niin toivotaan, ettei tule paljon häiriöääntä. Mutta katsotaanpa täällä. Eli mikäs tämä? Eikö nämä ole jonkun housut? Täällä on tämmöiset housut. Siinä on semmoiset housut, mutta odottakaa vähän, katsotaan näitä, että onko nämä nyt ihan niin kuin vanhat vai odottakaa hetki. No en tiedä, ei näitä kyllä ehkä omistaja tuu täältä hakemaan, mutta no tämmöiset byysat, pöksyt, tämmöiset. No, jätetään ne nyt vielä siihen ja tää on niin lähellä tässä asutusta, että mä kuljen tästä ohi, niin mä voin sitten, jos ne ei tosta nyt häivy, niin voin napata ne joku kerta sitten mukaan ja viedä pois, mutta katsotaan mitä meillä täällä näkyy. Jatketaan vielä vähän matkaa, koska ilta-aurinko kyllä jo laskee. Mites me saadaan kaikki nämä kannattua? Mulla loppuu kädet. Se on tässä se. Niin ilta-aurinko tuolla näette laskeutuu. Mutta ei ole vielä pimeä tulossa, niin ei ihan vielä käännytä takaisin. Ja mikäs tossa näkyy? Onko toi roska? Vai mikä täällä on? Onhan se. Sehän on itse asiassa vanha. Tää on tätä, kun näitä löytyy vaikka kuinka ja vaikka kuinka paljon. Eli se on jonkun levitteen kansi. No, se ei nyt haluaisi lähteä mukaan. Mutta se on sulatejuusto. Joo, se on semmoinen.
Ja tällä hetkellä on siis ihan vaan pörrättynyt tässä ihan 0,5 kilometrin sisällä ihan tien lähellä täällä metsän puolella, mutta aivan hirveät määrät roskaa. Ja ottakaa huomioon, että täällä siis varmasti on moni muukin ihminen näitä saattanut kerätä, tosin en kyllä tiedä onko juuri tästä, kun tässä on näin paljon ollut tätä vanhaa roskaa, mutta itse ainakin on ihan tästä mennyt niin kuin kymmenien metrien päästä tuosta silloin edelliselläkin kerralla, kun se video meni pilalle. Ja en nyt kyllä tonne päin lähde. Tuolla muuten näkyy puussa samanlainen se tommonen merkki kuin mikä oli siellä, missä aloitettiin. Tommonen oranssi-valkosininen merkki. Niin menin tuosta ihan lähellä. Tuolla on joku roska. Hei, nyt on meillä roska tuolla näkyvissä. Näettekö? Vai onko? Eikö se ole tossa? Niin ihan läheltä tuosta meni silloin edellistä videota tehdessä se, mikä meni sit pilalle. Ja silloinkin tuli samanlainen määrä kuin nyt. Joo, kattokaa. Täällä. Olisi tämmöstä. Tutkitaanpas vähän, että mikä tää on. Ahaa, tää on rautaa. No, laitetaan pussit hetkeksi syrjään ja ihmetellään yhdessä. Tietääkö kukaan, mikä tää voisi olla? Katsokaa, nyt on. Roskaa on siis näin paljon. Tällä hetkellä 2 tai 1,5 kassillista. Näin. Noin paljon. Ja en kyllä tiedä, mikä ihme. Tää on jonkun koneen osa, hei, Strömberg. Ja painaa tosi paljon. Siis ainakin väitän 3-5 kiloa. On tosi painava rautamötkäle, mutta en ota sitäkään nyt mukaan kantoon, koska on niin painava. Mä voin joskus ohikulkiessani tästä sen sitten taas napata, mutta nyt, jos olisi joku semmoinen paikka, että missä oltaisiin vaikka retkeilemässä täällä ja en olisi koskaan tulossa tänne uudestaan, niin sitten en jättäisi tämmöisiä tänne luontoon, mutta nyt kun tää on semmoista tuttua seutua ja lähellä ja tänne jäi muitakin noita housuja ja muita, niin tuo rautamötikkä voi tuossa olla ja voin sen siitä joku kerta sitten napata mukaan. Täältä näyttää. Tää on tämmöistä kuusimetsää. Mikäs tuolla näkyy? Mennään toikin kurkkaamaan. Mikä täällä nyt on? Eli tänne täytyy tulla joo. Tänne täytyy tulla joskus sitten ihan erikseen vaikkapa hakemaan näitä pois. Eli ottakaa se hetki, mä laitan taas noin pussit alas. Eli täällä on tämmönen takki. Todella vanhaa tavaraa. Ja onko tämäkin sitten takki vai mikä tää on? Näyttääkö sekin takilta? Tuolla näkyy lisää jotain tekstiiliä. Tää on ainakin nyt se takki. Eli tämmöstä täältä luonnosta voi löytyä.
Tämmöisiä todella vanhoja. Voi olla ihan vuosikymmenten takaakin. Luonnosta löytyy tosi paljon kaikkea vanhaa roskaa. Mutta ne on nyt siinä. Semmoiset. Ja täytyy ottaa ne joku toinen kerta. Ihan ottaa iso jätesäkki mukaan ja tulla hakemaan ne täältä pois. Ne on täällä lähellä kuitenkin, eli täältä ne löytyy ja tiedän tämän paikan. Ja sittenhän täältä löytyy myös tämmönen tekstiili. Täällä on yllättävän paljon nyt ollut näitä tekstiilejä. Mikähän tämä? Onko tämä pusero vai jotkut kalsarit vai? Nämä voisi olla jotkut kalsarit. No, ne nyt kuuluu joka tapauksessa roskiin, joten ja on sen verran kevyet, että kohta on kuulkaa pussi täynnä. Ja sitä paitsi täällä alkaa vähän jo hämärtämäänkin, mutta hyvä, mielenkiintoisia löytöjä täältä, niin tiedetään sitten, että tänne voi tullaan hakemaan joku toinen kerta ne täältä pois. Sitten täältä löytyy muovia. Tuossa on tommonen. Tämmönen muovi. Ja tuossa olisi tommonen muovi. Ahaa, tämäkin tuli vähän tuolta maan alta. Tämmönen. Kohta on pussi täynnä. Joo. Mennään vielä hetken matkaa. Täällähän tätä kerättävää kyllä riittäisi, mutta ei kaikkea hyvää samalla kerralla. Eli jätetään seuraavillekin kerroille jotain. Mutta tässä muistaessani voisin itse asiassa sanoa sellaisen asian. Tämä ei ole maksettu mainos. Tämä on ihan aito, vilpitön kiitos verkkokauppa.comille, mistä nämä mun laitteet on hankittu ja missä myöskin kävin asioimassa näiden mun teknisten ongelmien kanssa ja sain sieltä aivan superhyvää palvelua. Tosi ystävällistä, tosi asiantuntevaa, tosi hyvää palvelua. Eli verkkokauppa.comille lämmin kiitos aloittavan tubettajan tumpelosta tubettajaksi videon niin kuin aikaansaamisessa, koska tässä oli näitä teknisiä ongelmia, että mulla pienistä kuusista tuli noita havuja, mitkä kutittaa niskassa. Joo, hei, kertokaa kommenttiosiossa, mitä ajatuksia tämä reissu teissä herättää. Mitä ajatuksia herättää tämä? Siinä näkyykö roskikseen roskamäärä? Minkälaista sisältöä toivoisitte? Siihen voi jonkun verran olla mahdollisuus vaikuttaa. Nyt mä tulen takaisinpäin tuohon, missä oli nuo ikivanhat takit. Mitä haluaisitte nähdä? Olisiko jotain sellaista, mikä kiinnostaisi erityisesti? Eli tuun ihan tosi paljon liikkumaan jonkun verran myös yksin, mutta erityisesti porukalla. Mikähän tossa on ollut ajatuksena? En muuten tiedä. Niin tulen liikkumaan luonnossa, kuten joka vuosi, joka kesä ja kevät ja syksy liikun. Eli ihan hyvin erilaisista maisemista ja hyvin erilaisista tilanteista ja paikoista ja tapahtumista on luvassa sisältöä. Mutta jos on jotain, mikä erityisesti kiinnostaisi, niin kertokaa kommenteissa ja arvostaisin todella paljon, jos pistäisitte kanavan tilaukseen ja täältä löytyy tämmönen roska. Ja painaisitte tykkäystä ja kellonkuvasta ilmoitukset päälle, että se, että tässä vaiheessa saisi tilaajia, niin auttaisi mun kanavaa tosi paljon ja
mahdollistaisi sitten sen, että tekisin mielelläni näitä videoita myös jatkossakin. Nyt alkaa sen verran pikkuhiljaa hämärtämään. Tuossa on toi metallimötikkä, joka me aikaisemmin nähtiin. Mä menen vähän eri reittiin nyt, ettei ihan samoja askeleita kuin tullessa, niin voi löytyä jotain uutta. Niin mielelläni kuulen, että mikä teitä kiinnostaisi, ja tuutte varmaan sitten seuraavilla videoilla tutustumaan myös muihin luontoystäviini, joko roskatalkoilijoihin tai retkikavereihin tai vieraslajitalkoilijoihin, niin tuolla on taas tommonen samanlainen merkki, eli on niillä joku merkitys. Niin kaikenlaista erilaista sisältöä on sitten tulossa. Mutta nyt mä kävelen pikkuhiljaa tästä eteenpäin, tai siis takaisin päin. Ja katsotaan, löytyykö tässä vielä jotain. Ja mä sitten lopuksi vielä pysähdyn ja otetaan loppukuva noista kerätyistä roskista ja sanon teille sitten heipat, mutta tämän näköistä metsikköä on täällä Pohjois-Pasilassa päin Helsingissä. And also in English, if you are interested in seeing me and my friends collecting, picking up trash litter, then please let me know in the comment section, and I want to show you the Finnish nature, which unfortunately is not always as clean as people would like to think. But yeah, we try to do something about it. So, eli yritämme vaikuttaa siinä määrin kun voimme, ja aina voi tehdä jotain. Ja nyt lopussa tuossa, kun katsotaan vielä tämä kerättyjen roskien määrä, niin tämä on kuitenkin sitten taas konkreettisesti se, mitä yksi ihminen on voinut tehdä ja vaikuttaa. Ja ilman, että olisi tänään lähdetty tälle ulkoiluretkelle, niin nämäkin roskat olisivat edelleen täällä luonnossa. Niin, nyt ne on sitten pois täältä. Mutta katsotaanpa, että nyt tästä polulta ei ehkä ihan löydy samalla tavalla kuin tuolta metsikön puolelta. Siinä meni bussi ohi. Mutta otamme taas seuraavalla kerralla jonkun vähän eri reitin, niin sitten löytyy taas uudet bussit ja kassit. Ja kattokaa, onhan täällä. Täältähän löytyy meillä, vielä löytyy muovia. Eli siinä on semmonen muovikassi. Viedäänpä sekin pois. Niin, ja se jäi muuten huomaamatta, eli me ollaan tässä samassa kohdassa nyt, missä oli noi ruusut tuolla. Eli mentiin tästä ohi ja mentiin tonne, kaarettiin tuonne, mutta ei huomattu, että siinä oli tommonen musta muovikassi, niin ahaa, ja täällä on jotain. Näin ne tosi, mikäs tää on? Tämmönen. Mitähän tämä on? Siis mitä materiaalia tämä mahtaa olla? Kyllä tää on ehkä, sanoisin, että se on muovia.
että aina saadaan jotain pois, mikä ei tänne kuulu. Ja nytkin tosiaan nämä noin 1,5 kassillista. Ja seuraavilla kerroilla mennään sitten eri paikkoihin ja eri roskien äärelle. Ja mikäs täällä on? Aha. No, sehän oli ihan tämmönen jonkun maalippullon tai jonkun tämmönen, näytinköhän nyt ihan väärään, näkyykö sinne, tämmönen korkki. Ja tästäkin on niin paljon liikennettä ohi, että eikö nyt todellakaan sitten ketään ole kiinnostanut kerätä tästä näitä selvästi näkyvillä olevia roskia pois. Ehkä ei. Taas menee bussi ohi tuossa. Ja ihan kohta tullaan sitten tähän jo lähemmäs katua ja katsotaan loppukuvat ja paljonko tuli tällä kerralla kerättyä roskaa. Paljonko meillä meni aikaa tässä, niin ei kovin kauaa, mutta roskia tuli kyllä. Ja tuolla näkyy nuo housut, joita nyt ei saatu tällä kertaa mukaan, mutta haen ne sitten erikseen. Mutta sitten täällä on jotain tämmöistä muovia, mustaa muovia, kurkisti sieltä. Ja tuossa oli vielä pieniä tekstiilin kappaleita. Tämmöistä jotakin punaista tekstiiliä. Joo, täytyy tulla nämä housut tosta repimään sitten eri kerralla. Ahaa, mutta täällähän näkyy sitten vielä, mikäs täällä on. Eiköhän tämä nyt silloin kokonaan huomaamatta. Eli täältä. Tämä on kyllä tosi vanhaa roskaa. Nämä on ihan täällä puun juurien alla. Kattokaa. Vanhoja sukkia. Nämä on tyypillisiä tämmöisiä. Ja täällä kurkisti joku. Eli tässä on varmaan, joskus ollut joku vanha maastokaatis. Tää on ihan tällaista pressua tai tuommoista. Ja tää on ihan tämmöistä pressua. Mutta nämä on todella vanhat sukat. Ja tää on tosi vanhoja. Nämä tulee tuolta puunjuurien alta. Ei ole varmaan näitäkään omistajaa enää tässä maailmassa välttämättä. No, pistetään nekin tänne roskikseen ja veitellään maa. Joo. Hei, tehtäisikö me sillä tavalla, että lopetellaankin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Ja tosiaan kokonainen tämmönen kassillinen tuli tätä sekalaista roskaa ihan tästä 0,5 kilometrin sisältä metsän puolelta. Ja sitten tuli vielä tämä toinen pussillinen tässä, niin tämmöiset saatiin tänään. Ja hei, kerro mitä tykkäsit. Kiitos, että katsoit tämän videon. Arvostan sitä todella paljon. Pahoittelut kaikista amatöörin pomppuvasta ja heiluvasta kontentista, mutta se tulee kyllä järjestymään vielä otsapannan myötä. Kommentoi, mitä tykkäsit meidän päivän saaliista. Kerro kavereillesikin, jos ovat kiinnostuneita tämän tyyppisestä sisällöstä. Huikean monipuolista ja monenlaista sisältöä on vielä tulossa, eli
Tervetuloa uudestaan mun tuleville videoille. Paina peukkua, tilaa kanavaa. Se olisi mulle tosi tärkeää. Mutta tässä kohtaa mä luulen, että meidän tämän illan retki on tehty. Metsä hiljenee. Roska on saatu pois. Ja roskaprinsessa kiittää ja kuittaa. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka moi!